No niin, hyvää iltaa taas. Se on GTA San Andreasin aika ja lähdetään tekemään tehtäviä. Viimeksi päästiin tähän kolmoskaupunkiin tavallaan laitamille ja nyt sitten pitäisi tuohon kysymysmerkkiin mennä taas. Meillähän soitti semmonen ihme ääne muuni äijä. Hi Jacki. Okei, okay, hi Jack. Hey Carl. Oho! Miten se hiipi tuohon? What the hell can I say? I screwed you over. Calm down, kid. Just go ahead and kill me then. Calm down. Man, you ain't nothing but a fucking Yale dealer anyway. Okei, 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 okei. Toreinohan me siinä paluujaksossa ammuttiin kopterilla alas. Tai kopteri, se lenti siellä, me tapettiin se. Kopteri tiputettiin. Nyt se äijä on taas elossa. En tiedä, miten selvisi siitä. Yes, when we last met, I was involved in battling threats in Latin America by any means necessary. That does not make me a drug dealer. Joo. The money that we raised, the friends that we won over, have helped us immeasurably in our overseas interests. Government agency? Kids like you, you expect heroes. Onpa isoja lintuja tossa. We're fighting a war. I'll be a hero and I'll lose. And what do we have? Communism in Ohio. People sharing. Nobody buying stuff. That kind of bullshit. So relax. No. And listen. All right, all right. I'm listening. I know what kind of guy you are. I need a guy like you to do things I can't get caught doing. Like what? I need you to commandeer a truck. Okay. A rival agency with a confused social agenda. They got things that we need. Now this is a leppä homma. You'll need a friend. Ja tarvitaan kaveri, joo. Use your sister's boyfriend, but don't tell him a thing. Jaha. Eikö se ole se Cesari, ettei mut ihan väärässä ole? Elikkäs kahden miehen homma. Kuulostaa ampumiskeikalle. Sieltä se tulee se. Yeah, you sure did. How you know I needed help? Man, you losing it, Holmes. You phoned me a half hour ago. I did? I mean, oh yeah, I did. Sorry, man, I got a whole lot on my mind. Okei, okay, sitten. Lähetään. Cesar. We need the Jack trukki, joo. Niin pitää kaapata rekka. Pitäisikö mennäkin, niin kun pitäisi saa kahtoa karttaa, että mistä se nyt tulee tarkalleen. Tuota isoa tietä tulee, okei. Meidän pitää äkkiä mennä tuonne tuohon motorille vastaan sitä. Täältä se tulee, niin ollaan valmiina. Turpa kiinni sillä takapenkillä nyt. Että me nyt on vielä liittymässä, että tuosta menee sitten kääntyy. Tässä ei se tänne muutenkaan voi tulla tänne vastuliveen kanssa, se tulee tästä. Katsotaan vielä karttaa varmuuden vuoksi. Joo, se on tulossa. Mennäpä vastaan tältä. Meillä on kuitenkin nyt... Eikä meillä mitään, meillä on asetta. Mihin hitto mun aseet katos? Okei, pitää sivulle mennä, joo. Tuo hyppää sitten varmaan kyytiin sitä. Pidähän kiinni, mekään ne keulii vähän. Tää rahaa saa. Ei oikeesti tarvita rahaa, mutta keulittaa nyt. Ai, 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 tippuko. Ei. Eikö se on tuolla? Se tulee mennä eri suuntaan. Okei, mä katson, että se tulee tänne päin. Onko se jäänyt oottamaan? Kyllä elää tulee päälle. Okei, tämä vaikuttaa pahalle tehtävälle. Left hand. Noniin. Hyppätkö sitä nyt siihen? No. Mihin mun pitää nyt mennä? Meni niinku tehtävä antoi vähän niinku ohi. Speed up, CJ! Ja nyt sä yrittää hypätä. Mene! Hyppää nyt saamari! Tää et sä mun sisko ikinä enää sillä tavalla. Oi! No niin, hyvä. Ja sitten varmaan tarvittaa niinku vähän niinku auttavaa kättä kohta. Eikö se sai sen? Kato perhana.
Haha, se nui helposti kaappas. Kyllä se oli ottaa apuessa siskon miehestä. Minähän kyyttiin nyt. What? Eikö se meni ite tuonne? No tietenkin se minä ei voi ajamaan sitten. Okei, pitää sitten saada kaista vaihdettua. Tuossahan näkyy ja on tuo. No niin, lähdetään takaisin joo. Mutta kyllä pikkusen no kääntyi se tosta onneksi. Nyt on Eurotruck-simulaattori. Pitkästä aikaa. Nyt ajetaan rekkaa Euroopassa vai ajetaan rekkaa Amerikassa. Onko se nyt kumpaa sitä karakasin meinaa? Ei, se on tuota meidän... Okei. Niin se on tuo meidän vanha huoltoasemakämppä. Niin meillä nyt tavallaan ollaan kakkoskaupungin tehtävissä. Mutta kolmoskaupunkiin semmoista silta me ylitettiin. Jos et ihan väärässä, voitte kyllä korjata, jos me on väärässä. Mitä nuo pukittaa nuo autot tuolleen? Ihan kauheeta katsottaa vaan kun ne on kimpoilee, kun miten sattuu. Nyt joo, poliisi jäi tohon. Okei. Josta ajoin poliisi yli, okei. Tosi niinku mielenkiintoista. Varmaan nyt kannattaa niinku mennä täältä. No joo, täältä me päästään kiertämään hyvää. Olipa nyt, jos tämä tehtävä tässä, niin olipa helppo. Tosi niinku tämmönen kevyt aloitus, näin se, jos sanottaa. Sitten, että jos tulee toka keikka, niin toivon mukaan tulisi vähän enemmän actionia sitten. Että ollaan lämmitelty. No hui. Paljon tulee rahaa tästä. Vaikka sillä ei mitään väliä. Olisiko parikymmentä tonnia? 7 000 vaan. Joo. Nyt näköjään tuolla on sitten CP, eli vielä ollaan takakaupungissa edelleen. Ui, sori, vahinkolaukkaus. Onneksi ei kukka jäänyt alle. Nyt sovelletaan peliä. Katsotaanpa nyt karttaa. Niin me tämä siltä kuitenkin ylitettiin tästä. Tämähän on se kolmas kaupunki täällä. No virallisesti se on täällä niinku nurkassa, mutta niinku tiedätte, mutta tämä niinku kuitenkin tämä kun alue tässä niin kuuluu siihen, joo. Oot, pitää se taas ampu. Tämä nyt soittaa. Kyllä puhelin soi koko ajan, okei. Okay. Nyt mennään tuohon CV:lle. Lähettään töihin, niin pitää CV lähettää. Täällä on kai ruuhka tullut. Tämä tyhjä auto ei ollutkaan. Tuo punainen osa nätti auto, jos tarvittaisiin. Se karkas, okei. Okay. Tuolla kartassa on T-ki. T-kirjankin on, se on tällä meidän savepaikalla, jos tulla on talo, mikä pitäisi ostaa. Joo. Nyt ostettiin tämä Vanguard. Tämä on legendaarinen talo. Mä sitä vaan pakka ikkunaa. Mennäänpä käymään sisällä nyt. Onko täällä nyt mitään järkevää? Mä en muista yhtään. No ei täällä mitään oo. Ostettiin vaan kiinteistö. Kiinteistökauppaa. Sitten tässä kojan tuossa huoltoasemalla on sama CV. Hieno ratiikka muuten. Ota kyyti, hei, ota kyyti. Voi. Saamari. No niin, zeroing in. Nyt kuulostaa kunnon keikalle. Hyvin pukittaa kortit käessä. Amerikassa kaikki isompaa, niin pelikorttikin on tämmösiä niinku A4-osan kokoisia. Hey, it might look like we playing cards, but we actually planning. Don't worry, sweet baby. We're about to go get our first project. At last, it works. What works? Oh, just a simple bit of electronic wizardry and intellectual bombast that hacks into the state-of-the-art satellite immobilization technology on board our target vehicle. No niin, hyvä. Hieno hommaa. I don't know what he just said, but it's on. Yes, it's on. Ja eikö menoks? Lössi on kasassa, niin lähettääpä nyt keikalle. Ei. Okei?
Tämä vaikuttaa, sehän varassa oli tämä huono tehtävä. Me pitää vain niinku tyyli tuota niinku puhelimen signaalia niinku seurata. Itse niinku auto on mennyt tietenkin, mä signaali on vähän jäljessä, mutta me päästään sen jäljille kyllä. Tuo niinku tuo koko ajan, kun tuo punainen menee vaaleammaksi, ei se ei saa mennä niinku kylmäksi. Meillä on kiire, mutta ajetta ilman kolarita, niin se pitäisi olla mitään hätää. Tuolla se auto menneekin, mä näen sen tuolla. No niin, jäit kiinni. Mitä mä teen sille autolle? Tässä mun ampua se paskaksi. Ei mitään ole sanottu, että niinku pitääkö mun tuhota se. Sen ammu vielä kun poliisi on. Mä en muutenkaan voi ampua, että kun sivuille voin ampua vaan. Tämä on kiva autoa muuten tämä. Aha, mun piti sen spinnata tuossa. Ei hitto, poliisi tulee, nyt on paha tilanne, mun pitää vaan nyt niinku tässä... Tavallaan näin tehdään. Hitto, kun nuo poliisit tuli perään, kun mä ammuin, pitää nyt tavallaan tuo auto päästä nyt karkkuun. Ei se nyt onnistu, nyt päästetään kuolla tähän. Tänne se roska nyt. Ja sitten lähdetään 2 tähteä perässä. Tuo keikka meni, ei ihan mennyt niinku pitänyt perässä mennä pelin mukaan, mutta... Kai sopensin nyt ampumaan ennen tehtävän antoa tavallaan, niin... Meni nyt näin, ihan ei sitä nyt mitään. Ai jees, pitäis tavallaan niinku päästä tonne karakelle, mutta... Me saa olla siinä, koska saa antaa kyttiä oikeesti jonkun ajan perässä, mä en tykkää tosta yhtään. Se voi kyllä olla, kun mä menen siihen tehtävään paikalle, niin se nollaa kaiken. Täällä keulii poliisiauto, voi hitto, kahtokaa nyt! Tätä on niinku Steam-versio. Joo. Vähän hauskan näköisiä juttuja tuleekaan vastaan. Ei niinku tuommoista siinä Xboxin versiossa ikinä ollut. Ei ikinä. Mutta niinku sanottu, niin en mä sitä halua laittaa sitä limitteriä päälle, että mä sitten videon niin lakinen kahtoo. Se on ihan niinku kauheeta, 20 freimiä. Kukaan ei niinku tykkää kahtoo semmoista. Mieluummin kärsitään sitä pukeista ja... Tällaisista, kun pelataan niinku kunnon FPS:llä. Tässä ei ole oliks nyt kyttiä näyttäessä meidän karakella. Joo, se oli näköjään helppo keikka sitten. Auto otti vähän tietenkin damaakia, mutta kyllä ne sitä pojat korjaa se. Näköjään voisi tuunata autoja tuolla tuninkikaupassa pajalla. Ja sitten tuolla ne tuonne tulee ne autot tuonne meidän talolle, tuonne tulee ne autot, mitä meillä on varastettu. Test drive. Okei, 3. tehtävä on tosi lyhyviä ollut. Päästään hyvin pelissä eteenpäin. Paksu röyki muuten. No niin, no okei, seuraava sitten. Tämä on tämmöisiä niinku tavallaan autovarastuskeikkoja. Ei oo niinku... Vissiin kovin vaikeita keikkoja. Haetaan paljon auto, tulepa tänne keisarin sieltä. Keisarissa Lahti, täällä on meillä autotali täynnä proskaa. Otetaan tämä humpeli vai mikä tämä, tulehan kyyttiin. Takapenkille. No elää sitten. On muuten vähän kulunut, kulahtanut. Tämä auto jotain jonnekin jorpaakkoa kyllä jättää. Ei meikäläinen tämmöisellä autolla ajaa. Päätsi nyt on poikkeus, kun ei ole kunnon autoja. Tietää. Oi. Yeah, she the moms of the family now. Hey, who's this truth guy, Holmes? I don't think he's wrapped too tight. He just sees everything from a different perspective. Sorry. That's all. At first, I thought he was just another asset casualty fruitcake. But some of the things... Oi. Ei. Käänny. Kyllä se kääntyy. Noi. Se näytti pelin tommosen stunttitempu. Ihan tähän tahalleen tein tuo.
Olisiko monster-trukki tossa ois, näettekö? Aika nätiin näkö, nyt täällä on meidän keikka, me pitää tänne mennä. Tää on tuo ison tien varressa, tossa kulmalla. Noniin. Here we go, Holmes. The cars are on the second floor. Kakkoskerroksessa on autot. Infon mukaan, täällä on varmaan pahiksia. Can I help you two, ei alukkaan. Yeah, you can help us by going to help some other motherfucker. Oho, ne vaan niinku ottanut yeah, autot tosta. Like olettaa, että avaimet on paikallaan ja... It's time to roll. Just follow the leader, you better keep up. Että tuo ikkunan läpi varma ja... Elä, hei! Elä, on okei, onks ei akkeenu alle. Niitortkin on, mistä mä niitort saa ite käyttöön? Sillä tuosta oli sinistä tuota putkista. Jaamari, nyt mä en saa jäädä jälkeen. Mut tämä keikka saattaa joku kuustaa, että mä helppo tehtävä saattaa mennä pilalle sitten, kun mä ajan kolaari. Onks tuota matka ei oo kovin pitkä? Mitä sä nyt duunaat? Äi, ihan kunnon niinku Kimi Räikkönen. Mä pysyn perässä millä, kun mä vaan Valtteri Bottas. Nyt tuli kytäät, joo. Arvaa, että meistä oltiin ilmoitettu. Ja kytäät oli niinku tuolla kyttäämässä. Oho, hienosti. Nyt tuli tosi hyvää, tosi hyvää. Sitä pisteet. Se tuli niinku... Tuli Verstappen, tuli suoraan kylkkeen. Oi, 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 oi. Mihinkä sä menet? Mihin sä menet? Offroadia. Me mennään ihan eri suuntaan. Tää on hirmo myrsky samaan aikaan. Ei oo mitään hätää, koska katsotaan pysyä tän mukana. Mitä ne jarruta niin kovasti, kun mä oikeesti hyvä, että sain tuossa jarrutettua ollenkaan. Tää oli täällä LS... Mikä tuo, en mä ei tullutkaan LSDP, joku muuhan tuo taittaa olla nyt. Me ollaan eri kaupungissa. Oi vittu! Okei, okei. Nubi, hoidettu. Joo, näin. Ajo puun läpi, selvä homma. Nyt ei oo enää kytät päässyt, tämä keikka on varmasti helppo. Mitä hittoa sä nyt duunaat? Aha. Miten nyt niinku tuli uudestaan perään? Tuo on jotenkin se tehtävä, niinku on laitettu kytät tulemaan koko ajan. Ihan hauska ajo tehtävä. Okei. Minä ei tää tuosta hyppyistä ollenkaan, koska mä lennän katolle ihan varmasti. Ei voi mennä karakelle, kun se on poliisi. Eikö mitään? Ei ollutkaan näistä poliisit perässä. Tää oli kiva keikka. Taas tämmönen nopee, mutta niinku tapahtui kaikkiin. Kovaa vauhtia ja lasit paskaksi ja puskurit puuttu ja savuuttaa autot. No, pojat korjaa taas. Laitetaan save tähän kohta, kun ei seivattu nyt pitkään aikaa. Noin. 15 plus respektiä. Sitten me otetaan tähän... Ja lopetetaan muuten tähän nytte. Ollaan tehty kuitenkin 3 tehtävää. Ollaan pelattu parikymmentä minuuttia, niin se on pitkä keikka sitä video venähtää, niin... Hyvä, nyt purkkii tämä. Tosi hauskaa edelleen pelata. Nyt 3 jaksoa palun jälkeen, niin... Nautin tosi paljon. Sulla pukit vähän huvittaa ja sillä samalla ärsyttää, jos ne pillaa monen tehtävän, mutta... Meillä ei tullut isompaa vastaan, niin ei haittaa. Kiitoksia ja... Se on hei.